Nyt viime yönäkö tämä tapahtuma? Viime yönä joo. Itse asiassa ei me huomattu mitään, olisi huomattu ennen kuin oltaisiin menty hakemaan Ruovisilehteen postilaatikosta, mutta naapurirouva soitti sitten, että ollaanko me okei. Niin. Tuossa on 2 ihan valtavan kokoista kuusta Joo. kaatunut, että se ryminäkään ei niinku Ei mitään. kuulunut mitään. Ei. Mutta tuossa kun katselee ulkona, niin näyttää, että ne on niinku ihan onnekkaisiin paikkoihin Joo, kaatunut. kyllä. Mihin ne nyt oikein kaatu? Saunan päällä on toinen ja Joo. osittain liiterin päällä. Mutta sitten ei kuitenkaan tuohon ateljeen päälle. Ei edes siihen lippakattoon, että siinä kävi säkä. Ja auto säilyi, että se meni niiden väliin justiin. Vähän niin kuin tilauksesta kaatu oikeille paikoille. Joo. Miten te nyt meinaatte, onko noita tulossa pätkimään joku? No mä soitin metsurin paikalle jo, että saa nähdä kuinka ehtii, että niitä hommia piisaa metsurilla nyt.